ja YouTuben puolelle. Tervetuloa Maximus 85 seuraa pelaamaan vähän Wottia. Katsotaan mitä siitä saadaan. En tiedä vielä. Tämä on ensimmäisiä käynnistyksiä loman jälkeen. Tai no, loma on edelleenkin. Mutta ensimmäinen kerta pitkään aikaan, että on koneella. Tai siis kotona omalla koneella. Katsotaan miten toi lähetys. Ei ainakaan pudotettu freimiä, ei ole tuonne live-puolelle. Sinne tervetuloa kans. Ja tuo, koska mä uploadan tällä hetkellä sinne YouTubeen uutta Motorsport Manageri jaksoa, niin saatte sieltä katseltavaa myöhemmin. Nyt koitetaan tästä katsoa, mitä nyt tulee, kun ei ole hetkeen pelattu. Meillä on heti Anvista. Ei ollut lippu tuolla. Kerettäisköhän me kukkulaa? Ei me kyllä välttämättä keritä, mutta katsotaan. Ei tää tainnut ihan niin rivakka peli olla. Eikä tää oikein vansottaakaan. Tai niinku klippaa väkeä pois. Mutta jos me saatais tuolla yhteistyöllä noitten kanssa hommas kulaamaan. No ja pahas toi lipas keske. Pääsin aika pienillä vammoilla. Loppujen lopuksi aika pienillä. Ei yhtään tiedä mitä on enempää päivityksiä tullut tai mitään muuta tähän. Että en osaa siitä sanoa sitten. No, perkele. Hyttyset. Mä en tykkää yhtään, ne hakeutuu aina muuhun. Sitten ne puree ja tulee semmonen peukalopääkokoinen patti. En tiedä sit, onko lievä allergiaa vai... Tuon ei tekis kauheesti mieli kurkata. Mitä saataiskohan me... Ei, vie vähän. L'ennemi a touché. Le blindage de l'ennemi a été touché. Miten saako toi tosta ylhäältä? Tönäis pikkasen toi visaat. Pastori, hyvää iltaa. Pitkästä aikaa kyllä. Ikävän pitkä aika. Mitäs mennyt? No, hyvin ja huonosti lomalla tässä ja... Aha, toi piippu vähän pätki tossa äsken. Lomalla ja mökillä oltiin ja... No, se on hyvä puoli, että oli mökillä, mutta huono puoli. Sato joka pirskati päivä. Mä en nyt kattoo tota mutsia tuolta. Ei ollut ainakaan kukkulalle menossa, mut... On taas nyt sitten tää... T29 tästä sit hoitoo. Noi. Sitten pakitetaan, ettei arti osu. Itse asiassa joku otti artin pois. Hyvä, hyvä. Joo, se vähän kusahti. Ei päässyt oikein kunnolla melomaan eikä tuo muutenkaan. No, ei sit viittinyt lähteä kalastelemaan sit siinä. Vesisateessa, kun tiedä yhtään kuin paljon, kun siellä tuli välillä aika reippaastikin. Tää on nyt tosta. Otetaan se yksi kuula tuolta. Ai, toi mutsi ampunutkaan sitten. Meikäläistä, no. Se kelpaa mulle.
Eli siellä on Jack Tigeri tuolla, Tigeri 90p. Okei. Tai sitten tämä mutsi. No Visardi saa sen siitä. No Type 4 on mulle vähän kyllä iso vaunu. Mikäs sit seuraavaks? Arsika ei saa tohon nyt kauhean isoja osumia. Katsotaan jos me saatais tosta. Lataukseen sitten tässä välissä. Ai kappas, sai sieltä osuttu reunasta. STRV S1kin vielä siellä. Ja nyt tulee Jack Tigeri. En taida kyllä keritä tuon 5-4 laitin puolelle. Pistikö sen nyt muuten itikko? Ja juu, ite sain vihdoin toisen tier kympin itselle talliin. Joo, mikäs kymppi oli nyt? Miten, en nyt kyllä muista mitä. Oliko meillä siitä puhe aikaisempaa? Mikä kymppi sieltä oli tulossa? Type 4 meni kukkulalle. Rähmyn räpylät. No, toisaalta ei mun kun olisi kannattanut olla siellä enää. Annetaan nyt vähän kultaa, jos joutuu se Type 4 kanssa. Issi Kutonen on edelleen siellä niinku full HP:na. Neljä näkyviä, mutta se ei saanut mua. VTF 100 ja Issin 7. Se oli varmaan se what the fuck oli se, mikä nyt tuli. Jaha, Type 4 veti tuon. Saiskohan nyt haettua? Mennään kyllä vähän aukeelta. Mennään nyt vaikka tän kiven taakse. Katsotaan mitä täällä. Kyllä taisi itikko kyllä pistää tuohon. No. Ai. Kyllä
koituu meidän kohtaloksi. En muista yhtään, ei tuossa ollut. Sitten puuttuu vielä toi AMX-säkin. Lähemmäs annetaan niitten luulla, että mä olisin tuolla. Sieltä tulee KV-13 kumminkin hoitamaan tota reunaa. Reunaa sieltä haltuun. No nyt häirittee, kun no STRV nyt tietää, se on sieltä taustalla. Nyt toi AMX. Onko se Base Heat laaja vai onko sekin siellä taustalla? Okei, type veti tuolta. Voidaan sitten nousta mäelle. On toi typelläkin 1900 VN näköjään. Ei mikään huono kaveri. Tää saa helposti jallitettua, mutta nyt on kyllä semmonen tilanne, että toi KV juuri tätä aina. Noin, saatiin se pois. Tää on paljon helpompaa, jos me saadaan nämä kaverit täältä pelistä pois. Sitten vielä ladataan. 347 ja 300 tuolla. Toi teki kyllä KV-13 teki hyvän työ. Kaikella 117 VN8:llaan. Kyllä sä sen saat tappaa. Ja mä voin koittaa piikat sen tästä. Mä en nyt vaan KV ampumaan. Noin. Siinä teki kyllä KV ihan miehen työ. Tossa hommas, kun hipareita oli vielä paljon hänellä jäljellä. Ihan hyvä tällä. Mikäs tuo? Osaako joku sanoa, mikä tuo? Eikö se ole emblemi? Merkki. Siis joku hieno merkki saatiin vaunuun. No, kumminkin. Ihan hyvä ensimmäinen peli. 5376. No, mulla itse asiassa tallennuskin oli jo. Ihan jees. Vastustaa Jack Tigeri 5 tonnia ja Type 4 4600. Oho, 152 000. Taitaa olla, taisi olla klaaniponarikin päällä. Tarkastetaan tilanne. Kyllä, kyllä. No, katsotaan. Katsotaan, jos siellä tarvitaan täydennystä jossain vaiheessa, niin voidaan siirtyä sinnekin. Millais toi? No tuo näyttää itse asiassa 22 minuuttia. Tulee sinne YouTuben puolelle tuo uusi Motorsport Manager 5. jakso Ardennesia. Sitten vähän päivä 4 siitä meidän mökkireissusta. Pieni päiväinfo. On kyllä hyvä vekotin toi What the fuck satane, niin WTF, jos silloin saa pelata. No, se on kyllä. Se, ja siitä kannattaa nauttia vielä, mitä sillä voi. Se asiassa saisiko tota... Ei me taidet saada tota... No, mees nyt itikka, sä söit jo ihan tarpeeksi mua.
Tästä on sitten on E75, T10, Skoda T50, no Chrysler Defender, VK100 tai tonninen, kun mistä halusit sanoa. Tulee varmaan tän Merilinjaa. Ja en tiedä, varmaan toi E75. Rerolli tulee nuo ainakin. Eli toi TDS-STX. Joo. Siellä on Leopardi heti ensimmäisenä. Itse asiassa aika vähän pelejä pelattu. 4000, 11000, 3000, 4000. Me ollaan main puolella. Tietysti toi Daily-kaveri on kyllä rerollannut 60% voittoja. Joo, eipä sen anneta häiritä. Mä kappasin yhtään platuunaa pelissä. No ei senkään anneta kyllä häiritä. Siellä on toi T54, se olisi kyllä kova saada pois tosta. No niin, ja tuli se E75 sieltä. Jokseenkaan ei ollut yllätys. No, koitetaan tässä nyt. Leopardi jättää siihen pientä kulmaa. Vaan up and over. Ihan T54 kerkes tonne ajelemaan. Leopardilla alkaa tulla pikkuhiljaa vähän kiire. Me vedämme tosta yli. Koska Leopardi koittaa tältä puolelta pakoon. Mitä se onnistuki siinä. Siellä aloittaa näköjään peissi. Peissivahvistukset, mikä sattuu, issi 3 Skoda Chrysleri. Sieltä tuli Centurion 1 ja mitäs muut siellä on. No ei me tähän nyt jäädä, mennään yli vaan. Up and over ja niin poispäin. Paljon sä oot kerinnyt pelailee sillä Wattefagilla, nyt kun sä oot saanut sen. Näin damn. Säikähdi, että lähti liikkeelle eteenpäin, niin kiirehdi ampumaan. No niin. Jaha, sieltä tulee issi kolmosta. Äkkiä. Ei olisi vaan mitään, että näki, että Defenderihän se siellä, niin mä käyn hakkeemassa sen pois sieltä. Toi tulee mees nyt pois edestä. Eiköhän VK voisi hienosti komia. Just, taisi olla ampuja tuolla vielä vähän lomalla. Tuolla oli se lipas, sitä ne ei viitti vielä. Jaa, kyllä me voidaan nää haastaa ihan tästä. Menkää jahtaamaan, jos haluatte jahdata. Okei, 20 peliä. Onko siellä konsolipuolella, niin onko siellä... Siinä on varmaan ne molemmat iso putki ja pieni putki. Jos on, niin onko siinä pienessä putkessa
onko siinä kuinka monta kuulaa? Silloin täällä PC-puolella ne vähensi sitä kuulien määrää. Katsotaan mitäs toi 10 minuuttia näyttää, niin filmi alkaa olla YouTubessa. Hyvä, hyvä. En tiedä, mä en viitti. Varmaan mulla olisi osannut vielä muutama muukin, mitä mä en pystynyt siellä mökillä uploadaamaan, kun oli niin tavattoman huono netti. 2-3 päivää meni ladates aina yhtä jaksoa. Niin se oli kyllä tosi huono, täytyy sanoa. Mikä se H-plussa yhteydellä? Jaa, siinä on toi 6 kuulaa, eli siinä on se hyvä tykki vielä, se pienes. Se on kyllä kieltämättä sit todella hauska. Ja voisin sanoa, että kannattaa pelata sen, mitä pystyy, niin vaan sillä wattefakilla, koska luultavasti tullaan sieltäkin pienentämään 5 kuulaa. Ja en muista, lähtikö vähän alfa damakeikin, eli sitä yhden kuulan tekemää damakemäärää. Ei paljon, mutta olisiko vähän tippunut. Ja tais jotain läpäsyistäkin. Olisiko ollut 20 milliä lähtenyt pois? Ja te haluatte kaikki lähteä pohjoiseen. Mä en sitten toisaalta haluaisi mennä tonne, koska sieltä ei pääs pois. Mä oikein pääsis tostakaan pois. Tästä mä oon niinku piirtoreitsin kyllä ulkopuolella. Siellä on ainakin T29 on menossa. Noista ei tiedä, ne taisi jäädä keskelle. Sieltä löytyi pilottiin. Toi on kyllä niin itsemurha, menen tolla väellä nyt tonne. Vähän jeesaa, joku toi tortoise tulee. Uskallan nyt taas vähän tähän lähemmäs. Jokseenkin näen silmissään jo, että sieltä joku ujeltaa. Tulee joko tuolta takaa. Nyt ensimmäinen ujeltaa kumminkin tuohon nurkkaan. Sieltä tuleekin issi. Katsotaan 1048. No se ei välttämättä ujella siihen nurkkaan. Sieltä tulee Black Prince. Niin toi objekti on semmonen, että se tööttää ikävästi. Niin lähtivät pakittaa. Mahtukaa kaikki tuu näkyviin. Eikö sen senttuuri jonnekin tulee. Objekti on semmonen, että se nyt tarttis saada ekana pois. Ai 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 ai, sieltä on. Tortois ottaa aika pahaa niittiä. Ja tässä kyllä varmaan on ihan tarvittavaa.
didn't even scratch them. Olikohan tosta. One of our tracks is damaged. Enkä sieltäkään läpi. Ai, Black Green se veti läpi heti. We didn't penetrate their armor. Enemy is hit. Koittakaa nyt kiertää sieltä niiden selustaa jo. Siellä on omat on jo päässyt vihollisen käpiin asti. Enemy armor is damaged. Mitä? Kolmesataakaksikymmentäyhdeksän objektista. Eikä ainakaan ilmoita, että olisi ollut HE-kuulla. Noin, saatiin sieltä yksi. Tää alkaa luhistua tää heidän korttipakka. Rämmättiin artiaa pois. Yläkaut mä en kerkee, mut... Menee nyt KV-vitonen siin. Oje! Oma moka ei mennyt. Johonkin toho tais osuu. Jos olin kattovina oikein. Joo, iso... No. Mitäs se nyt näyttää? Itse asiassa on ladattu, mutta käsittelee vielä pienen hetken. Mitäs siellä? Joko siellä tarvittaisi tilaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Seitsemän minuuttia sitten. Poistut nykyisestä erillisosastosta. Missä erillisosastossa mä oon? Kymmenen kautta kymmenen. No, voidaan me katsoa, jos siellä tarvitaan tilaa. Jaha, sen se ei hyppäs pois. Okei, mennään sen kanavalle. Channel switched. Niin, hei. Muutti tänään testissä. Tänään testissä. Ei sillä ole mitään ideaa, kun se tulee niitä vittu fuilla jotain TDS-tiimejä tai jotain. Eihän niitä voisi voittaa. Joo. Niin no, tarvitaan joku bottiklaani. Bottiklaani, jossa on 45 winrate tai alle sille komentajalle ja sillä on paskat strongholdi-ratingit ja sitten pelataan Rosopin porukan kanssa sitä paskastrongkia. No. Eikö meillä ole semmonen? Eikö se tuo Spale vai mikä? Niillä on huono arvoni. Hei hei. Hei hei. Morjes. User disconnected from your channel. Mutta mä pistän ton YouTube-puolen. Sen tulee tommonen puolen tunnin pätkä.
Teille kiitoksia seurasta. No, se taas ottaa keskustelua, voi ampua. Mä kiipeen. Mä testaan. Moro. Joo. Marching on, standing side by side, and we'll carry on until all the fire's gone, blown away, away to lands beyond.